Sadekuuria riittää vielä huomisellekin ja päivän mittaan sitten hyvin aurinkoiseksi sää muuttumassa etelärannikolla. Sen sijaan idässä ja pohjoisessa on luvassa ukkosta ja ilmeisesti aika rivakkaakin sellaista. Oikein hyvää iltaa. Tänään tuossa aamuyöllä jo saatiin esimakkua kunnon ukkosista. Ne olivat matkalla kohti Luodetta. Päivän mittaan sitten pilvisintä olikin lännessä. Mutta ukkoskuuri alkoi uudelleen syntyä tuonne itään, jossa kuitenkin kuurien seassa päästiin jo selvästikin yli 25 aste. Nyt katsotaan satelliittikuvasta, miten ukkoset tällä hetkellä kehittyvät. Tuossa on tämän aamuyön ukkoset, ne olivat siis matkalla kohti Luodetta, mutta nyt päivän mittaan sitten ukkosi on syntynyt tuonne maamme itäpuolelle. Tuo nauha tuolla, se on ukkosnauha, joka jo ulottuu itäiseen Lappiin. Toinen vähän heikompi ukkosrintama on sitten täällä maamme kaakkoispuolella. Ja ne kaikki ovat oikeastaan kiertymässä kohti meidän Lappiamme. Yön aikana ukkoset vähän heikkenevät, mutta kyllä tuolla Lapissa, ehkä idässä, paikka on ukkosta jo aamulla. Etelämpänä sen sijaan on ehkä poutaisempaa, mutta sumuja, sumupilviä ja utua esiintyy varsin yleisesti, mutta ne kyllä päivän mittaan sitten hälvenevät. Ja tuossa päivällä ehkä tuo Suomenlahti sitten kaivautuu kaikkein aurinkoisemmaksi ja samalla sitten myös etelärannikko. Tähän kylmään rintamaan liittyy kuuroja ja pilvilauttoja, mutta kaikkein voimakkaimmat ukkoset ovat siis sen etupuolella ja siellä lämpötiloissa on sitten suurta vaihtelua. Muuten lämpötilat ovat vähän parinkymmenen asteen molemmin puolin pilvisyydestä ja kuuroista riippuen. Pohjoisessa sitten ukkos ja ukkosrintama syntyy tänne Itä-Keski-Lappiin ja siellä mukana varmasti tulee myös rankempia sateita ja raekuurojakin, mutta toisaalta näiden kahden rintaman välissä on sitten myös se kaikkein lämpimin ilmanmassa, eli jossain Lapissa päästään myös selvästi parinkymmenen asteen paremmallekin puolelle. Ja katsotaan sitten nopeasti tuota loppuviikkoa. Tuohon syntyy vielä yksi sadeaalto maamme keskiosiin ja jälleen tuonne itäiseen Suomeen, Itä-Lappiin, jää se kaikkein lämpimin ilma, jossa iltapäivän illan aikana taas ukkoset ovat voimistumassa ja kyllä parinkymmenen asteeseen päästään monin paikoin täällä lounaassakin ehkä sen paremmallekin puolelle. Ja torstaina sitten matalapaine on syntymässä tänne maamme eteläpuolelle. Yhä se kierrättää lämpimämpää ilmaa kohti länttä ja tuossa perjantaina sitten tuo epävakainen vyöhyke on vielä maassamme olemassa, mutta se jää yhä kapeammaksi. Kuuria kyllä voi tulla koko maassa, mutta parinkymmenen asteeseenkin päästään monin paikkoihin. Huomenna etelässä sataa joittain vettä ja iltaa kohden ukkoskuurot käyvät taas uudelleen aika todennäköisiksi. Lämpimintä on lännessä, pohjoisessa sen sijaan paikkoon saatetaan jäädä jopa alle 15 asteen. Oikein hyvää iltaa. Tänään meille virtasi lämmintä ilmaa tuolta idän suunnalta. Sen etuosassa näkyy ukkospilviä, jotka olivat matkalla kohti Luodetta. Ja tuossa päivän mittaan meille sitten sää muuttui aika lailla aurinkoiseksi, mutta uusia ukkosia on alkanut syntyä tänne maamme kaakkoispuolelle. Ja niitä varmasti tulee tässä illan yön mittaan eteläiseen Suomeen. Mutta tuossa päivällä Suomi kuului sitten juuri tuohon kaikkein aurinkoisimpaan ja lämpimimpään alueeseen. Miltei koko maassa päästiin meillä helle lukemille. Nyt sitten tämä lämmin alue alkaa kaventua, nimittäin sekä pohjoisesta virtaa vähän viileämpää ilmaa, että tuolta etelästä noiden ukkosten takaa. Sieltä on tullut alle 20 asteen, mutta täällä lännessä lähennellään jopa 30 astetta. Ja tuolla pohjoisessakin yli 20 asteen päästään ilmeisesti Tornionjokilaaksoa myöden, mutta tuolta pohjoisesta on valumassa kylmempää ilmaa. Ja tuon rintaman pilvien alla voidaan jo paikkoon jäädä alle 15 asteen, mutta taas se tuolla pohjoisempana on vähän kuivempaa ilmaa. Siitä lauantaina sitten tuo lämpimän ilman ala on käymässä kapeammaksi, kun yhä puristuu kylmää ilmaa sekä pohjoisesta että etelästä. Ja vaikka se kaikkein lämpimin ilmamassa majaileekin tässä Oulun korkeudella, voi siellä olla jopa kaikkein viileintä ilmaa, sillä pilviä siellä alkaa jo olla aika lailla ja sateita. Mutta etelässä paikkoon yhä päästään 20 asteen. Sunnuntaina sitten tuosta lämpimästä ilmasta meillä on enää jäljellä kapea sadealue, jonka alla lämpötilat jäävät ilmeisesti alle 15 asteen. Ja vaikka pohjoisessa on aurinkoista, niin voidaanpa sielläkin paikkoon 15 asteen alapuolelle jäädä. Etelässä
paikkoon on aurinkoista, paikkoon tulee kuuroja ja lämpötila vaihtelee sitten vähän 20 asteen molemmin puolin.